Venemestari TV julistaa veneilykauden 2017 virallisesti alkaneeksi. Käytännössä se tarkoittaa Helsingin venemessuja. Me ollaan täällä messulla ensimmäisenä aukiolopäivänä julkistamassa messujen venefinalistit. Tänä vuonna luokki on 3, messujen avomoottorivene, retki kautta yhteysvene sekä matkavene. Jokaisessa luokassa on 4 finalistia. Käydään ne puolueettomasti luokittain aakkosjärjestyksessä läpi. Uusiin veneisiin liittyy usein innovaatioita ja intohimoa. Parketa 26 Open Cruiserissa ne yhdistyy molemmat. Muodoissa on tuommoista vähän tyylikästä retrohenkeä. Tekniikka on kuitenkin uutta ja nykyaikaista. Materiaalissa puolestaan on puuta. Puu ja lujitemuovi yhdistyy komposiittirakenteeksi. Parketa kisaa avovenesarjassa ja tietysti iso osa tätä venettä onkin tämä avotila. Mutta sen lisäksi kansialta löytyy yllättävät hyvät makuutilatkin. Keulakaljuutta ei osaa vähän niin kuin odottaakin. Täällä on vuoden ja vessa. Mutta todellinen yllätys on tuossa takakannen alla, eli täysmittainen pari vuodet tuolla takahytissä. Boosterin uusi lippulaiva Phantom on 9,5-metrinen mahti Bowrideri. Tutuista boostereista on tultu aika pitkälle, mistä kertoo yhteensä 700 hevosvoimaa ja 800 litraa tankkia, 60 solmua nopeutta. Trendi on, päiväveneet kasvaa, niistä tulee isompia ja isompia, enemmän ja enemmän rahaa ollaan valmissa sijoittamaan päiväveneisiinkin. Yli 9 metrisen avoveneeseen mahtuu tietysti jo huikeat tilat. Se on yksi suu, minkä takia tähän Phantomiin on pystytty asentamaan 5 jousitettua kuppi-istuinta tähän matkustamaan. Kaikki X-Craftin penkkejä, missä on tosiaan jousitus, pehmentää ajettuvuutta ja vauhdikasta venoa huomattavasti. Toinen mielenkiintoinen uutuus tässä yksilössä. 2 isoa näyttöä ohjaamassa, boosterin Q-älynäyttö. Lisäksi kartturille oma 10-tuumainen näyttö vielä tuossa kartturin pultissa. Seitsemänmetriset Bowriderit on hyvin haluttu koko luokka ja venetyyppi tällä hetkellä Suomessa. Norjalainen Nordkap iskee uudella 705 Avantilla just siihen luokkaan. Poikkeuksellisesti tämä vene on saatavina sekä lujitemuovirunkoisena versiona että alumiinirunkoisena Ranger-versiona. Tiloiltaan tämä Avantti on hyvin monimuotoinen, mukava avotila täällä tuulilasin suojassa takana, mutta myös varsin muunneltava ja mukava tila tuolla keulassa. Sen lisäksi ohjauspulpetin alta löytyy yllättävän tilava kaappi, minkä voi sisustaa myös WC:ksi. Avoveneitä on monenlaisia ja se näkyy myös tässä messujen avovenefinalistien joukossa. Meillä on siellä 9,5-metrinen 220 000 euron Booster Phantom, mutta yhtä lailla samalla viivalla yhtenä finalistina 12 000 euron Suvi 4540 Duo. Tämä Suvi on tuplapulpittiveneiden tai Bowrider-tyyppisten veneiden pienin Suomessa. Se on ihan uutuutena saatu tähän koko luokkaan toteutettu tuplapulpetti, erillisistuimet, mikä tietysti lisää ajomukavuutta. Tuplapulpettiratkaisun sovittaminen 4,5-metriseen veneeseen on pienenmoinen taikatemppu, jonka toteuttamiseen tarvitaan ideoita, ja ne ideat on monesti yksinkertaisia, niin kuin tässäkin tapauksessa. Käytännössä tämä takapenkin tilat on saatu maksimoitua tuollaisella jalkapöydän lovella tuohon etupenkkien alle, mikä tekee tästä tilanteesta huomattavasti mukavamman ja paremmin istuttavan. Ruotsalainen Arronet on arvostettu yhteysvene. Ja 2017 uutuus 245 Surprise lupaa ja minimessään jo yllätystä. Sellainen veneestä löytyykin ja se on hiljaisuus. Kohta selviää, kun käydään tuossa sisällä, että millä perusteella se on syntynyt. Jos korvissa kuuluu hurinaa, niin ei kyse ole mistään muusta kuin tämän Arronetin maahantuojan ja myyjän demonstraatiossa tässä messuyksilössä. Eli täällä toimii, on nyt äänentoisto päällä jo suunnilleen samalla volyymilla kuin mitä tällä veneen moottorimelu tai ajomelu sisällä hytissä on. Tämä hiljaisuus on saatu aikaan eristämällä tämä hytti rungosta elastisilla kumityynyillä ja kumilistoilla. Sen lisäksi myös sisustuksessa on painotettu niin kuin äänieristystä asiaa hyvinkin huomattavasti, muun muassa liimalaseilla, hyvällä verhoilulla ja kiinteästi sulkeutuvilla ovilla.
Pellalla on pitkät perinteet ohjaushyttiveneiden valmistuksessa. Historiasta löytyy paljon suosittuja malleja alle 6 metrin kokoluokassa. 2017 uutuus ja messujen retki kautta yhteysvene finalisteihin luketu Bella 620C. Keskihyttivene periaatteessa, missä on avotilat molemmin puolin läpikylittävää hyttiä. Sisälle on saatu kans mahtua yllättävän paljon tilaa, vaikka avotilaakin on kohtuullisen paljon. Ohjaushytistä löytyy yllättävääkin monimuotoisuutta, sillä ideaalitilanteessa tässä on 4 paikkaa, matkustuspaikkaa, missä istutaan kaikilla 4 paikalla kasvot menosuuntaan päin. Tai jos väkeä on enempi, niin tästä peräpenkeistä saa muodostuttua myös yhtenäiset sohvat, milloin siihen mahtuu istumaan 2 poikittain. Eli kaiken kaikkiaan näinkin pieneen hyttiveneeseen on saatu sisälle kajutan suojaa 6 matkustuspaikkaa. Se on tässä luokassa aivan erinomaista. Siirei 320 Sundancer on eräänlainen venemaailman crossoveri. Tässä veneessä yhdistyy aivan fantastisella tavalla monen eri venetyypin parhaat puolet. Esimerkkejä löytyy ainakin Bowriderista, Daycruiserista ja miksei myös Sportcruiseristakin. Tässä on, Sundancerissa on aivan hulppeet oleskelutulet ulkona sekä täällä peräosassa venettä että myös tuolla keulakannella, mihin on läpikulku tästä läpikuljettavan tuulilasin läpi. Sen lisäksi kannen alta löytyy lähes tommoseen pieneen perinteiseen sportcruiseriin verrattuna olevat makuutilat ja oleskelutilat. XO on tunnettu tinkimättömästä designista ja sitä tästä uudesta XO Cruisesta todellakin löytyy. Eikä kaikki ole pelkästään designia, vaan tässä on myös syvä V-runko, mikä pitäisi lupailee niin kuin erinomaisia ajo-ominaisuuksia. Lisäksi paljon yksityiskohtia on toteutettu ihan uudella tavalla. Audi-hurma on varmasti tarjolla, mutta myös tämmöinen niin kuin saareketyylinen sohva kautta aurinkotaso on varsin omalaatuinen toteutus. Selkänojakompleksi taittuu eteen. Tuloksena iso aurinkotaso. Lisäksi täältä peräosan alta löytyy pentterimoduuli, mikä sähköisesti nousee sitten ylös tarvittaessa. Puolalainen Galeon tuottaa uutuuksia melkein liukuhihnalta. Merkillä on myös alkaa olla pitkä historia myös Helsingin venemessulla ja messujen venäfinalisteina. Tänä vuonna 360 Fly on ehdolla. Se on jo 5. vuosi peräjälkeen, kun Galeonilla on finalisti ehdokas. Vaikka tämä 360 Fly edustaa yläohjaamollisten Flybridge-veneiden, voisi sanoa pienempää päätä, niin tähän on saatu paljon ominaisuuksia, isommista veneistä tuttuja ominaisuuksia mukaan. Kuten esimerkiksi tämä ohjaamon sivuliukuovi, syvennetty sivukansi täällä styrpuurin puolella. Hienosti aukeava takaseinä, mikä yhdistää tämän sisäsalongin ja ulkoavotilan kivasti yhteen. Ja alakerrasta löytyy perheystävällinen 3 makuukajutan tilaratkaisu. Norjalainen Marex palaa parin vuoden tauon jälkeen Suomen markkinoille. Yhtenä aseena on tämä messujen matkamoottorivene finalistiksi nimetty 310 Sun Cruiser. Tilaratkaisultaan tämä Marex 310
noudattelee tämmöistä nykysuuntausta, nykyvirtausta, eli tuonne kannen alle. Sinne on keskitetty makuukajutat ja miehistön huoltotilat, eli lähinnä pentteri ja toiletti. Sen ansiosta sitten taas tänne kansitasolle avotilaan on saatu mahdollisimman paljon oleskelutilaa ja matkustustilaa, mukavaa moniyhteisöllistä olemista ajatellen. Lisäksi kaksi isoa haitarikattoluukkua, millä tämä avotila saadaan niin kuin yläpuolelta katettua hyvin nopeasti. Ja varsin näppärän tuntuiset tuommoiset verhotyyliset sivukuomut, millä tämän tilan saa sitten kokonaan suljettua. Marsund 30 edustaa perinteistä fiskarityyppistä kotimaista matkavenettä. Tämä uusi 30 tosin täysin nykyaikaan sovitettuna ja uudistettuna. Tekniikka on uutta, mutta runkomuoto on ennallaan, eli puoliukuva runko, mikä pitää käyttökustannukset kohtuullisena. Tilaratkaisu ja varustetaso takuu kuitenkin hyvin matkavenekäyttöön. Muotoillisesti Marsund 30 edustaa semmoista mukavan ajatonta muotokieltä. Samoin täällä sisällä on hyvin lämminhenkinen tunnelma. Täällä on hienosti viimeisteltyä puutyötä, viimeisen päälle mietittyjä yksityiskohtia tietyllä tapaa niin kuin perinteisessä formissa, mutta toisaalta tekniikka on viimeistä huutoa, niin kuin koelaudastakin näkyy, konehuoneesta löytyy viimeisintä dieseltekniikkaa, eli tekniikka on sitten taas nykypäivää. Messujen matkamoottorivenettä valitessa ei voida oikeastaan millään sivuuttaa New Starin täällä ensiesittelyssä olevaa uutta lippulaivaa 47 SCY:tä. SCY-kirjaimet tulee lyhennyksenä sanassa Semi Custom Yacht, eli kyseessä on aika pitkällekin asiakkaan toiveiden mukaan räätälöitävä täysverinen huvijahti. Tässä messulla olevassa New Star 47 on kolme makuukajutan sisätilaratkaisu. Omistajan kajutta on täällä keskellä venettä, hyödyntäen niin kuin koko veneen leveyden, eli ihan jahtityyliin. New Star astuu tällä 47 semmoiseen kokoluokkaan, missä vastaan tulee kansainvälisiä ykkösbrändejä Euroopan suurimmilta tunnetuimmilta venemerkeiltä. Pentteri on tässä 47 tuodu muodikkaasti tänne kansisalongin takareunaan. Sijainti on sinänsä hyvä, että siitä on lyhyt matka sekä tähän kansisalonkiin, avotilassa olevaan ruokailuryhmään sekä yläohjaamoon.